Kaitsu, mikä meininki 0-4 tällä hetkellä? Syksyn ratkaisupelet lähenee. Hyvä meininki, että ollaan, jokainen on valmis niihin syksyn ratkaisupeleihin ja ollut hyvä drive siitä koko kauden ja lähdetään voittaa kaikki loppupeleikin, että päästä ykköseen. Sulla on ollut kova maalivire koko ajan. Miten sä aiot säilyttää se? Onko sulla jotain taikatemppua sitä varten? Ei ole mitään taikatemppua, että ihan vaan matsi kerrallaan, rauhas vaan ja sit se menee eteenpäin. Sä oot päässyt nyt liigajoukkueen mukaan ja sä oot nuori kundi, kulkenut samaa polkua vähän kuin Joel Pohjanpalot ja Akseli Pelvakset. Millaista on ollut nousta miesten treeneihin ja peleihin mukaan? No suuri kunnia tietenkin, että tempo on ihan erilainen. Sen näkee tuossa treeneissäkin, että on paljon kovempi tempo ja juostaa paljon enemmän. Ja sitten pelissä tietenkin teidän debyytti oli 5 minuuttia kentällä, mutta kyllä sen silti huomasi sen tempoero siinä ja oli kova meininki sielläkin. Onko sä saanut jotain erityistä apua vanhemmilta pelaajilta, valmennukselta, nyt kun sä oot ollut näissä äijien treeneissä? Joo, on paljonkin. Moni kenttäpelaaja on auttanut mua, auttanut vähän, kun on pelannut tuossa laidalle ainakin treeneissä, niin on auttanut paljon esim. Puolustamissa, kun se on vähän hakusessa. On auttanut paljon esimerkiksi toi Nikola Alho kertoi just tuossa treeneissä mulle vähän siitä laidan pelaamisesta. Niin väliin sä oot laidassa, vaikka sä oot kuitenkin koulutukseltas puhdas maalintekijä kärki. Onko se sulle ok? Kyllä se on ok, että en mä siitä lähde mitään valittaa. Jos mut laitetaan laidalle, niin sit se on selvä, että teen vaan, anna kaikkini siellä sitten. Kiitos Kaitsu, Tsemiin loppukautta.